Me halutaan kaikki tehdä tästä aamusta mahdollisimman keskusteleva ja semmoinen dialoginen. Meillä on tässä esityksiä ja keskustelua ja me toivotaan, että kaikki osallistutte siihen tuon Teamsin chatin kautta. Toivotaan, että tekniikka pelaa sen suhteen. Mut laittakaa hei kommentteja, kysymyksiä, peukuttakaa, haastakaa. Peukuttakaa toistenne kysymyksiä. Tehdään tästä sellainen kiva interaktiivinen aamu niin, että kenenkään ei tarvitse vaan istua ja kuunnella. Olkaa mukana rakentamassa tästä hyvä kokonaisuus. Sari meiltä sit moderoi kyselyä sitten ja katsoo, mitä siellä tapahtuu. Me oltiin varattu tähän 1,5 tuntia tähän aamuun, mutta voi pikkasen nyt joudutaan tiivistämään tämän teknisten haasteiden takia, mutta katsotaan, käytetään se aika, mikä on hyödyllistä meidän käyttää. Olennaistahan on se, että te kaikki tänne tulleet, niin saatte niitä vastauksia ja ideoita ja ehkä oivalluksia, mitä tulitte hakemaan. Laitan tuon agendan tuosta esille ja käydään läpi, että mitä meidän aihe tänään on, ja samalla mä vähän kerron, että ketä meillä on täällä keskustelua johdattelemassa. Päästään itse asiaan. Näin. Tässä on meidän ohjelma. Meillä on aluksi, me käydään Tuula Metsän kanssa. Hän on johtaja ylilääkäri Kevasta. Huomenta Tuula. Käydään läpi työkykyjohtamisen erilaisia mahdollisuuksia ja Tuulalla on paljon hyviä ajatuksia ja tietoa meille tästä aiheesta. Sen jälkeen mä kerron vähän siitä, että millä tavalla niin kuin Auntie liittyy tähän meidän aamun teemaan, eli näihin ennaltaehkäiseviin palveluihin ja työkykyjohtamisen työkalupakkiin. Sitten me siirrytään tämmöiseen keskusteluosuuteen ja moi Mikael, sä oot meidän puolelta Auntiesta meidän Customer Happiness Manager ja tuut johdattelemaan tätä keskustelua meidän vieraiden kanssa. Meillä on täällä Topi Valtakoski Prevenia Healthistä, moikka Topi. Ja sitten meillä on mukana keskustelussa Anna-Kaisa Ojala, Turun kaupungin henkilöstösuunnittelija. Tervetuloa Anna sullekin. Ja tähän keskusteluun osallistuu sitten myöskin Tuula mukaan. Kaikki meidän vieraat, ketä tässä nopeasti esittelin, niin pääsevät kertomaan itsestään vähän enemmän tässä, kun mennään agendaa eteenpäin, että sovittiin tällä tavalla. Sitten meillä oli ajatus, että lopussa voitaisiin katsoa vähän, että minkälaista keskustelua on syntynyt sinne chattiin ja minkälaisia kysymyksiä teillä on tullut ja pyritään niihin vastaamaan. Ja kommentoimaan ja vedetään sitten tilaisuus yhteen. Näin. Hei, mä tuossa kun lähdettiin tätä teemaa tekemään, niin sitten mä haluaisin esitellä vielä tietenkin Sarin. Sari on oikeastaan tämän aamun tämmöinen kokoon kutsuva voima ja tämän idean äiti. Moikka Sari. Mä Sarilta kysyin, että miksi tämä seminaari just nyt ja miksi tämä on tärkeää, niin Sari vähän briefaski siitä, että tämä on tosi tämmöinen ajankohtainen aihe erityisesti julkisella sektorilla ja koetaan, että tämä painopiste on siirtymässä jo sieltä reagoinnista ennakointiin ja paljon tehdään tämän asian eteen. On uusia toimijoita ja on vanhoja toimijoita, jotka huomaavat sen, että tätä painopistettä on syytä nyt muuttaa. Ja Sari jopa sanoi, että voisiko olla niin, että julkinen sektori saattaa olla tässä asiassa tosi montaa organisaatiota niin kuin yksityisellä puolella jo edellä. Ja tämä on mielenkiintoista. Me päästään varmaan tänään kuulemaan näistä asioista lisää ja keskustelemaan tästäkin näkökulmasta. Mutta ei pidemmittä puheitta, niin Tuula, mä heitän palloa sulle ja heitän sullekin tämmöisen tavallaan kysymyksen ilmaan, että miksi sun mielestä työkykyjohtamisesta on tärkeä puhua just nyt? Ja mä luovutan sulle tämän estraadin. Kiitoksia. Ja katsotaan, selvitänkö mä nämä tekniset ongelmat niin, että mä saan kaikki jaot päälle niin kuin oikealla lailla. Toivottavasti nyt näkyy. Toimii oikein hyvin.
Hienoa. Joo. Joo, tervetuloa minunkin puolestani ja tosi mukava olla tässä todella tärkeän asian kanssa liikkeellä. Ja olen tosiaan Tuula Metsä ja tuun Kevasta ja olen taustaltani psykiatri, en niinkään vakuutuslääkäri, mutta Kevassa on lähdetty niin kuin tälle linjalle nyt, että johtajaylilääkäriin halutaan olevan keskusteleva ja ulospäin toimiva meidän niin kuin organisaatiosta ja ottava esille tällaisia päivän polttavia asioita. Ja työkykyjohtaminen ja tämmöiset ennaltaehkäisevät palvelut on tällä hetkellä tosi oleellisena niin kuin asiana myös meidän toiminnassa. Vuosi sitten lähdin kartoittamaan, tai reilu vuosi sitten, Kevan mielenterveyspalveluita ja tämä on oikeastaan tarina siitä, että miten siinä sitten kävi, kun niitä mielenterveyspalveluita lähdin kartoittamaan. Mutta mä koitan olla sillä lailla napakka tässä nyt tässä esityksessä, että en käytä niin kuin ylimääräistä aikaa, eli mennään eteenpäin. Ihan tästä niin kuin maailman tilanteesta tällä hetkellä. Nämä on Sitran megatrendejä vuodelta 2020 jo, mutta siellä on näitä isoja kysymyksiä, joiden kanssa me tällä hetkellä eletään, halusimme tai emme. Ja se vaikuttaa meidän kaikkien elämään. Meidän väestörakenne, ekologinen niin kuin näkökulma, talous, teknologia ja tämmöinen verkostomainen niin kuin toimintatapa on tullut niin kuin jäädäkseen tietyllä lailla, ja ne haasteet vaatii ratkaisuja. Jos sille katsotaan vielä sit ihan tätä vuotta 2022, mitä siellä Sitrassa ennakoitiin silloin tämän vuoden alussa, niin edelleen me eletään kotona sen koronan kanssa kuitenkin sillä lailla, että ne kodin rajat on vähän hämärtyneet siitä, mitä ne on ollut joskus aikaisemmin. Työn tekemisen uudet tavat etsii muotoansa. Töissä on 1-2 ilmennytkin yllättäen tällaista työntekijäpulaa ja ihmetellään, että mistä me löydettäisiin monellekin eri alalle niin kuin lisää tekijöitä. Samoin sitten semmoinen toive semmoisesta merkityksellisemmästä työstä on nostanut päätään. Yhteiskunnassa nämä demokratian haasteet elää tosi vahvasti, niin kuin nyt Ukrainan sota tietenkin niin kuin siellä päällimmäisenä, mutta muutenkin niin kuin tämmöiset haasteet niin kuin on tässä yhteiskunnassa tosi vahvasti esillä. Ja somen merkitys ja vaikuttamisen uudet keinot, näistä puhutaan tosi paljon ja siitä, miten se vaikuttaa jotenkin sitten ihan jo tähän ihmiseksi kasvamiseenkin se, että me ollaan tässä somemaailmassa niin kuin koko ajan mukana. Työterveyslaitoksella Väänäsen Ari on nostanut ehkä tämmöisen, tämä on vanhakin käsite jo, mutta uudelleen jotenkin esiin tämmöisen psyykkisen haavoittuvuuden niin kuin näkökulman semmoisena, joka ilmentää tämmöistä psyykkistä kuormitusta ja epämukavuuden niin kuin kokemusta, mikä tästä tämän hetken niin kuin yhteiskunnan tilanteesta vähän kumpuaa. Ja sen seurauksena työikäinen väestö ei voi yhtä hyvin kuin aikaisemmin. Ja ne haasteet sieltä oman mielen sisältä niin nousee esille. Et niin kauan kuin meillä on turvallista ja jotenkin tasasta siinä ympärillä, niin sellaiset pienet haavoittuvuudet ei sieltä välttämättä näy. Mutta mitä niin kuin haastavammaksi tämä meidän ympäristö käy, niin sitä enemmän vaadittaisi semmoista niin kuin sietokykyä. Ja sitten jos siellä alla on semmoista haasteellisuutta ja semmoista vaikeutta selviytyä, niin ne alkaa näkyä. Ja niihin etsitään sitten erilaista ratkaisua, erilaista apua. Se näkyy selkeästi meidän yhteiskunnassa, tämmöinen lisääntynyt palvelutarve, monennäköinen palvelutarve siihen, että vaikka psyykkinen sairastaminen sinällään ei ole lisääntynyt, niin ihmiset hakee monennäköisiin asioihin apua. Ja tämä kuva oli Hesarissa tässä, olisiko se ollut vielä syyskuun puolella, mikä oli musta jotenkin aika niin kuin herättävä, että tämmöiset työsuhdeedut, jotka aikaisemmin on totuttu jotenkin, että ne autot ja asunnot on niitä semmoisia työsuhdeetuja, niin Hesari uutisoikin, että terapia alkaa syrjäyttää nämä tämmöiset vanhat työsuhdeedut ja eduissa korostuu nyt monella tavalla semmoinen työntekijä hyvinvointi työssä ja myös vapaa-aikana. Ja työnantaja maksaa ja monessa yrityksessä sitten tämmöisiä erilaisia niin kuin, tukimuotoja tähän näkökulmaan. Siitä huolimatta käyrät näyttää tältä. Nämä on Kelan sairauspäivärahakausia, alkaneet sairauspäivärahakaudet
viime vuoden loppuun mennessä. Ja ainakin nyt alustavasti näyttää, että tämä vuosi ei ole tuonut niin kuin tähän parempaa suuntausta. Eli noi mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöt, toi sininen käyrä tuolla, niin jatkaa aika jyrkkää kasvuaan. Että tuossa oli pieni tasanne tuossa ensimmäisenä koronavuonna, kun ihmiset jäi niin kuin kotiin, mutta sitten sen jälkeen niin toi vanha käyrän muoto on palannut ennalleen. Kevassa lähdettiin siis rakentamaan sitä tämmöistä mielenterveystuotetta, ja sen alkuperäisenä tarkoituksena oli nimenomaan se, että me saataisiin sitä työkyvyttömyysriskiä vähennettyä, joka on siis Kevan tämmöinen lakisääteinen tehtävä, se työkyvyttömyysriskin vähentäminen, ja nimenomaan niin, että tuotteistettaisiin nämä mielenterveyspalvelut ja sitten pystyttäisiin niitä mallintamaan ja mittaamaan sitä riskiä datapohjaisesti. Tämä oli se meidän alkuperäinen lähtökohta. Ja se muokkaantui se fokus sitten vielä niin, että se asiakkaiden toimintafokus siirtyisi näistä reagoivista tavoista sinne ennakointiin ja yksilöongelmien hoitamisesta enemmän siihen yhteisön hyvinvoinnin johtamiseen. Ja sitten tämä datan kerääminen ja hyödyntäminen niin kuin ehkä enemmän reaaliaikaisesti niin, että siitä datasta tulisi oikeasti niin kuin semmoinen työkalu, jolla pystyttäisiin vaikuttamaan siihen sen hetken tilanteeseen. Ja sitten isona tavoitteena meillä oli myös tämä tarkoitus, että lisätään asiakkaiden ymmärrystä tästä työkyvyttömyysriskiin vaikuttavista ilmiöistä. Me tehtiin yhteistyötä meidän asiakasorganisaatioiden kanssa. Ja sieltä niin kuin kysyttiin, hankittiin tietoa, yhdessä työstettiin sitä. Minulla on sitten paljon materiaalia, mutta tässä kohtaa en ehdi sitä kaikkea lähteä avaamaan. Mutta ehkä tämän aamun teemaan liittyen haluaisin nostaa sieltä niin kuin yhden asian. Eli se ongelmanratkaisuajankohta siellä työyhteisössä oli yksi semmoinen keskeinen niin kuin asia, joka niin kuin nousi esille. Eli missä vaiheessa reagoidaan siihen, että työyhteisössä on jotakin ongelmaa. Ja siinä semmoisena keskeisenä asiana tai oikeastaan semmoisena vedenjakajana niin kuin näyttäytyi se, että onko lääkäri ja nimenomaan niin kuin sillä lailla työterveyshuolto tullut mukaan siihen, että tämä kyseinen niin kuin ongelma olisi henkilöitynyt yksittäisen henkilön terveysongelmaksi, ja se terveysongelma olisi saanut diagnoosin ja sairausloman. Ja tämä oli semmoinen, minkä esimiehet näki monasti niin kuin tosi haastavana asiana, että kun se terveysongelma, kun se oli niin kuin luokiteltu terveysongelmaksi, niin sen jäljiltä niin toimenpiteet olisivat ihan erinäköisiä, ja se työkalupakki, kuin mitä se olisi ollut, se työkalupakki, jos olisi päästy liikkeelle ennen sitä terveysongelmaksi niin kuin julistamista. Ja siellä niin kuin aikaisemmassa vaiheessa niin sen työyhteisön, niin kuin asioiden käsittely sen työyhteisön tasolla, ihan esimiehen johdolla, toki ehkä sitten työterveyshuollostakin voidaan saada siihen apuja. Sen, ja jos osoittautuu, että siellä on sen yksittäisen jonkun henkilönkin niin kuin suoriutumisongelmia, niin jotenkin sen selvittäminen myös, että minkälaisista syistä ne johtuu. Nehän voi olla hyvin muitakin syitä kuin terveysongelmia. Siellä voi olla henkilökohtaisia asioita, jotka on kuormittavia sillä hetkellä. Ja tavallaan sen miettiminen siellä työssä esimiehen kanssa, että miten sitä työn kuvaa ehkä voitaisiin muuttaa, mitä voitaisiin tehdä sellaisia tukitoimia sen yksittäisenkin henkilön kohdalla niin, että se ei tarvittaisi sitä sairaslomaa ja jotenkin työstä irtaantumista. Ja nämä keinot on siinä mielessä ihan erinäköisiä, kun jos sit ajatellaan, että se ihmisellä niin kun, diagnostisoidaan se terveysongelma ja se tilanne menee niin kun eteenpäin ja hankaloituu ja sitten me saadaan pitkiä sairaslomia helposti ja haasteita siihen työhön paluuseen. Ja mitä enemmän aikaa menee, niin sitä enemmän toki rahaakin menee. Että tämä oli semmoinen niin kun yksi niin kun tosi tärkeä asia. Ja keinoja tavallaan mietittiin sitten siihen, että just siihen työkalupakkiin, joka on tuolla ennen sitä terveysongelmaksi ja yksilön ongelmaksi niin kuin sen tilanteen julistamista.
No sen yhteisen työskentelyn muita keskeisiä oppeja liittyi tähän yksilön itseohjautuvuuteen, eli nähtiin, että se, tämä maailma tällä hetkellä, joka on haastava meidän ympärillä, niin sen lisäksi edellyttää vielä aivan liian paljon sellaista itseohjautuvuutta niin, että ihmiset joutuu niin kuin semmoisiin mahdottomiin tilanteisiin, joiden kanssa he ei selviä ja he kuormittuu siinä. Sitten lisää niitä keskeisiä asioita liittyy siihen, että työntekijät niin tarvitsee esihenkilön ja nimenomaan sellaisen esihenkilön, jolle on heille aikaa ja joka pystyy paneutumaan jokaisen tilanteeseen. Tämä aikapula nähtiin hirmuisen isona haasteena, koska siellä saattoi olla esihenkilöillä 50-100 alaista, niin voi hyvin kuvitella, että miten niin kuin sellainen miten sellaisessa työyhteisössä niin kuin on aika mahdottomuus jotenkin kyetä yksittäisten työntekijöiden tilanteeseen niin kuin reagoimaan. Ja se ajatus siitä nimenomaan, että johtamisrakenteen pitäisi tukea sitä realiteettia, että tämmöinen malli ei toimi. Ja sen itseohjautuvuuden sijaan nähtiin nimenomaan tämä tämmöinen yhteisöohjautuvuuden niin kuin näkökulma tärkeänä. Ja ne semmoiset yhteisten kokemusten jakamiset, ne yhteiset tarinat ja se mehengen rakentaminen. Sen lisäksi todettiin, että tässä johtamisosaamisessa oli monessa yrityksessä ja organisaatiossa varsin paljon puutteita. Ja siihen niin kuin nähtiin tärkeänä rakentaa joku toimivampi väline. Ja sitten se, että yksittäisten työntekijöiden näkökulmasta sitten taas ne uranäkymät siinä omassa roolissa oli puutteellisia. Ja toki se liittyy, nämä kaikki niin kuin liittyy toinen toiseensa, että mitä haastavampaa se johtamistilanne on, mitä vähemmän aikaa esihenkilöillä on tukea niitä omia alaisiaan, niin sitä vähemmän myös siellä omalla alaisella tai niillä työntekijöillä on mahdollisuuksia jotenkin sitten rakentaa siellä organisaatioissa sitä omaa työuraa eteenpäin ja saada siihen tukea ja mahdollisuuksia. Ja sitten toki tähän liittyy myös vahvasti tämä työ- ja yksityiselämän vuoropuhelu ja mahdollisuudet ottaa huomioon se. Ja sitten kun me näitä kaikkia asioita, mitä tässä on mainittu, niin mietittiin ja ajateltiin, että ei ole olemassa niin kuin jotenkin semmoisia yksittäisiä niin kuin pistemäisiä tapoja, joilla me niin kuin pystyttäisiin tähän asiaan vaikuttamaan niin kuin suuressa mittakaavassa, vaan me tarvitaan oikeasti semmoinen ihan uusi toimintamalli, joka ottaa nämä organisaation eri tasot huomioon. Ja siitä rakentui se meidän mielenterveystuote, josta sitten itse asiassa tuli työkykyjohtamisen toimintamalli. Todettiin, että mitä enemmän sinne ennakoiviin näkökulmiin me mennään, sitä vähemmän kyse on sinällään mistään erityisestä mielenterveystuotteesta, vaan kyse on yleensäkin hyvästä johtamisesta ja nimenomaan sen työkyvyn johtamisesta. Ja siellä nämä kolme aluetta, eli mitkä tuossa jo vähän mainitsinkin, eli se johtamisjärjestelmä, koko se semmoinen strateginen johto, strategiset kysymykset, sen lisäksi se esihenkilöiden niin kuin valmius toimia esihenkilöinä ja heidän niin kuin osaamisensa, ja sitten se yksittäisen työntekijän näkökulma, siellä se niin kuin työurasuunnittelun ja työurajohtamisen niin kuin näkökulmat. Nämä on selkeästi strategisia kysymyksiä siinä johtamisessa, että minkälainen niin kuin johtamisjärjestelmä sinne organisaatioon luodaan, minkälainen kulttuuri, niin kuin toimintakulttuuri, puhekulttuuri sinne organisaatioon luodaan. Sen lisäksi se, tämä tuki, minkälainen rakenne sinne esihenkilön niin kuin jaksamiseen ja osaamiseen rakennetaan näkövinkkeli meille niin kuin syntyi, että jotenkin nämä tämmöiset yksittäiset ja pistemäiset koulutukset tässäkin asiassa on niin kuin haastavia, että ei se osaaminen synny jotenkin yhdessä hetkessä, vaan tarvitaan pitkäaikaista laaja-alaisempaa niin kuin esihenkilöksi kasvamisen niin kuin ohjelmaa, joka sitten on kytketty siihen omaan työhön. Ja sitten se yksittäisen työntekijän niin kuin näkökulma. Jokainen on vastuussa siitä omasta työmarkkina-arvostaan. Tämä ei ole myöskään niin, että se organisaatio vastaa ja sinne voisi kaataa kaiken vastuun, vaan jokainen on itse vastuussa myös siitä omasta henkilökohtaisesta kasvustaan. Mutta sen lisäksi siellä on vahva
vahva panos niin kuin siellä organisaatiossa ja nimenomaan siinä kulttuurissa ja siinä esihenkilön toimintamallissa siihen, että minkälaista siellä organisaatiossa on tehdä töitä, miten sinne sitoudutaan, miten halutaan antaa se oma panos sinne organisaatioon niin kuin jatkossakin. Ja näihin kaikkiin meillä on nyt syntymässä niin kuin tähän isoon kuvaan niin lisämateriaalia. Tästä meillä on se kestävä työelämää hanke alkanut syksyllä. Meidän asiakasorganisaatioita on sielläkin paljon mukana ja me saadaan niin kuin tähän luurankoon, mikä tähän on rakennettu, niin paljon lisää materiaalia nyt sitten tänne näihin laatikoihin. Semmoista ihan käytännön datamateriaalia, mitä pystytään hyödyntämään, plus sitten ihan tähän työuravalmennukseen ja sitten esihenkilövalmennukseen niin kuin paljon uutta tietoa. Mutta vuorovaikutus ja viestintä on totta kai semmoinen niin kuin oleellinen asia tässä. Mutta jos nämä kaikki asiat niin kuin saadaan näillä eri tasoilla, siellä strategisen johdon esihenkilöiden ja työntekijöiden tasolla niin kuin rakennettua, niin meillä on vahva usko siihen, että tätä kautta löytyy uudenlaista tekemistä. Ja vaikka nämä asiathan sinällään ei ole uusia, mutta se, että ne oikeasti toteutuisi näillä kaikilla kolmella tasolla niin, että ne tukisi toinen toistaan ja että se organisaatiokulttuuri muuttuisi sellaiseksi, jossa se työkykyjohtaminen olisi nostettu tämmöiseksi strategiseksi kysymykseksi, niin se on ehkä se, joka on uutta. Ja vielä yhteenvetona tästä. Eli mielenterveys- ja päihdepalveluiden palvelutarve on lisääntynyt liittyen muun muassa näihin yhteiskunnan niin kuin suuriin murroksiin. Vakava sairastuminen ei ole lisääntynyt, mutta sitten nämä tämmöiset ennaltaehkäisevät ja matalan kynnyksen palvelut on meidän yhteiskunnassa niin kuin riittämättömiä meidän niin kuin palvelupoluissa ja sitten myös ehkä siellä organisaatioiden näkökulmasta niin kuin katsottuna. Sairaspoissaoloja käytetään lisääntyvästi erityisesti ahdistus- ja masennusdiagnoosilla korvaamaan tämmöisiä varhaisen vaiheen interventioita niin siellä niin kuin organisaatiotasolla kuin sitten ehkä siinä henkilötasollakin ennen kuin se semmoinen diagnoosi on tehty. Tavallaan se kenttä on semmoinen, johon tarvitaan niin kuin panostusta. Ja sitten potilaat ohjautuu viiveellä tämmöisiin raskaisiin ja kallisiin palveluihin. Mä laitoin tahallaan tähän sanan potilaat, koska siinä kohdassa, kun apua niin kuin on perinteisesti saatu, niin ollaan jo potilaita. Ei enää olla työntekijöitä tai asiakkaita, vaan ollaan jo ajauduttu tavallaan sinne potilaan rooliin ja sitten sinne niin kuin terveydenhuollon syövereihin. Ja se ei ole tietenkään tarkoituksenmukaista. Mutta näin nopsakkaasti puhuttuna, toivottavasti ei mennyt kauheasti yli aikaa ja tässä niin kuin avauksena tästä, kuinka meillä näistä mielenterveyspalveluista oikeasti sitten rakentukin tämmöinen työkykyjohtamisen niin kuin luuranko ja siihen nyt sitten rakennetaan sitä sisältöä ja nimenomaan sinne ennakoiviin palveluihin niin organisaatiotasolle kuin sitten sinne yksilönkin tasolle. Kiitoksia. Iso kiitos, Tuula. Tämä oli todella, todella mielenkiintoista, tämä sun esitys, ja taputuksia tulee. Kyllä saat varmaan kommentteja ja keskustelua voi käydä tosiaan tuolla chatissa. Otetaan sitten lopussa varsinaisia keskusteluja ja kysymyksiä, jos halutaan avata mikrofoneja. Mielenkiintoista. Uusi termi minulle, tämä psykologinen tämä haavoittuvuus. Jotenkin kun mä kuuntelen, niin kyllähän tämä aina paaluttuu sit siihen hyvään johtamiseen, hyviin rakenteisiin ja siihen kulttuuriin, jota me rakennetaan siellä työpaikalla. Että yhtä ihmelääkettä ei ole, mutta tuttuja sanoja tässäkin kohdin, että iso kokonaisuus vaatii niin kuin kokonaisvaltaista lähestymistä. Hyvä. Mä hei nappaan tästä jatketaan lennossa katsomaan, minkälaisia ennaltaehkäiseviä palveluita me esitellään tässä niin kuin Auntien puolelta. Samalla esittelen sit itseni tässä myöskin. Näkyykö mun esitys? Pakko kysyä nyt, kun on ollut tämmöinen teknisten haasteiden aamu. Kyllä näkyy. Näkyy. Joo. Eli hei, mä oon siinä kiehellä ja toimin Auntiessa HR-johtajana ja tässä roolissa tänä aamuna teidän kanssa. Mä oon
itse tullut Auntiehen viime keväänä ja mut veti tänne aika vahvasti, kuten aika monen varmaan mun kollegankin on tuonut tänne, tämä meidän missio ja tämä unelma. Ja se on auttaa miljoonia ihmisiä voimaan paremmin ja nimenomaan tehdä sitä tällä ennaltaehkäisevällä työllä, mitä me Auntiessa tehdään. Me ollaan suomalainen yritys ja meitä on tällä hetkellä 75 työntekijää ja me ollaan perustettu 2016. Ja se ajatus alusta asti on ollut se, että me tuotaisiin tähän suomalaiseen työelämään ja palvelupakettiin jotain uudenlaista ennaltaehkäisevää palvelua, jota täällä ei ole tässä muodossa ihan ollut. Ja idea on se, että meidän palvelu auttaisi ennen kuin ne asiat muuttuu ongelmiksi. Eli just tämä Tuulankin ajatus, että ollaan niin kuin ajoissa liikkeellä. Ja me tehdään tätä työtä tosi niin kuin intohimolla ja vakavissamme, ja tämä on meille tärkeä asia. Mutta meillä on samaan aikaan tärkeää jotenkin tehdä tätä semmoisella niin kuin pienellä auntiemaisella positiivisella pilkkeellä silmäkulmassa. Ja tuutte varmaan huomaamaan sen tästä meidän niin kuin materiaaleista ja kuvituksesta ja tavasta, jolla me niin kuin lähestytään tätä aihetta. Tuula kävi tuossa aika hyvin läpi sitä, että mitä meistä jokainen työntekijä tarvitsee voidakseen niin kuin hyvin ja sitä työkykyä pitäisi niin kuin yllä ja sitä toimintakykyä siellä työpaikalla. No ennen kaikkea me tarvitaan esihenkilö, joka on meistä kiinnostunut, jolla on meille aikaa ja jolla on johtamisosaamista ja rakenteet sen oman johtamisensa tueksi. Me tarvitaan rakenteet vuorovaikutukseen, jotta tieto kulkee ja me voidaan rakentaa me henkeä. Me tiedetään meidän yhteinen tavoite ja maali ja meidän pitää olla niitä tavoitteita ja unelmia. Ja sitten se merkitys sille työlle, miksi tätä tehdään. No, mikä sitten haastaa asioita, niin kuin mieltämme työpaikalla? Tässä on asioita, jotka on varmaan kaikille tuttuja ilmiöitä ja ehkä oikeastaan vastakohta sille, että jos asiat olisi koko ajan hyvin. Eli siellä alkaa tulla pintaan näitä meidän työelämässä ja tässä muuttuvassa maailmassa asioita, jotka stressaa meitä, väsyttää meitä, meidän ihmissuhteet työpaikalla saattaa olla vähän rasittuneita, ehkä me ollaan aika kaukana toisistamme, tämä etätyöskentely on vienyt meitä loitommaksi ja tiimirakenteet vähän rakoilee, meillä on ajanhallinnan kanssa ongelmia, me aletaan jäädä vähän yksin, niin kuin Tuula sanoi, että se itseohjautuvuuden vaatimus on aika kova silloin, kun ympärillä on paljon epävarmuutta. Ja nämä on kaikille varmaan tuttuja ja pitkittyessään näähän alkaa sitten muuttua ongelmiksi. Ja ideahan oli se, että me tunnistettaisiin, että tällaisia on ja me pystyttäisiin näihin vaikuttaa mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. No, miten me voitaisiin näihin vaikuttaa? Nyt tullaan siihen just siihen oikea-aikaisuuteen ja ongelmien ratkaisujen ajankohtaan. Me yksilöinä, työntekijöinä näitä haasteita kohdatessamme, niin tarvittaisiin tietenkin semmoista varhaista tukea ja niitä työkaluja, jolla me voitaisiin hallita meidän stressiä, vahvistaa meidän motivaatiota myöskin semmoisissa muutostilanteissa tai vähän haastavissa tilanteissa, jolloin se saattaa olla pikkasen kateissa. Parempaa jaksamista, työ- ja vapaa-ajan ehkä tasapainottamista tai työkaluja sinne oman jaksamisen parempaan hallintaan ja ehkä jopa unen hallintaan ja tämän tyyppisiä asioihin, jotka heijastelee sit siihen, että miten me voidaan muun muassa työssä ja ihan koko meidän elämässä itsensä johtamiseen. Tähänkin voidaan niin kuin saada tukea työkaluja, jotta ei ole semmoinen niin yksinolo sen kanssa tai ymmärrys siitä, että mitäköhän se multa nyt vaatii. Ja sitten organisaatiot, jos ajattelee sitä ennaltaehkäisyvyyttä ja oikea-aikaisuutta, niin tietenkin tämä, mitä Tuulakin kävi läpi, että me tarvitaan malli, me tarvitaan työkalut ja semmoinen yhteinen ymmärrys siitä, että mitä tämä iso kokonaisuus niin kuin on ja miten sitä johdetaan ja miten me voitaisiin tukea. Ja kulttuuri on ehkä sitten sellainen, joka sallii näistä asioista niin kuin puhumisen ja niiden niin kuin esiin tuomisen ja semmoisen matalalla kynnyksellä ja jonkinlaisella avoimella lähestymistavalla niistä puhumisen. Ja se on yksi asia, mitä Auntiekin haluaa tehdä, että kaikilla täällä, miten me puhutaan ja miltä me näytetään, niin halutaan ikään kuin laskea sitä kynnystä, joka liittyy ehkä tällä hetkellä vielä näihin mielenterveydenkin palveluihin. Jos me ajatellaan yksilön kannalta, mitä Auntie on ja mihin ihmiset hakee niin kuin apua. Me nähdään Auntiessa, että se
avun tarve tällä hetkellä organisaatioissa yksilötasolla on apua ajanhallintaan, stressinhallintaan, työvapaa-ajan tasapainon hallintaan, elämänmuutoksissa pärjäämiseen, itsensä ohjaamiseen, itsensä johtamiseen. Ja Auntio on konseptoinut noin 15, me puhutaan paketeista, 15 tämmöistä palvelukokonaisuutta, pakettia erilaisiin työelämätilanteisiin ja elämäntilanteisiin, missä me ollaan, ja niihin pieniin haasteisiin, jotka on alkanut sieltä niin kuin nousta pintaan. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että kun sä tuut Auntien palveluun, niin me tehdään alkukartoitus. Me kysytään, että mitä sulle kuuluu, mitä sun vointi on, ja kysytään muutamia täsmäkysymyksiä siitä, miten sä koet tällä hetkellä, että asiat on. Sen jälkeen sä tapaat Auntien ammattilaisen 5 kertaa. Me tehdään tämä joustavasti videotapaamisina. Tämä on käytännössä niin kuin ajasta ja paikasta riippumaton palvelua. Asiakas saa materiaaleja ja harjoituksia sinne arkeen, jolloin sä kytket niitä muutoksia, johon ammattilainen sua sparraa ja auttaa viemään. Niin sä saat heti kytkettyä niitä arkeen. Me kysytään arviointeja tosi paljon. Me ollaan hirveän kiinnostuneita siitä, miten tämä toimii. Ja sitten tehdään loppukartoitus. Eli me kysytään ne samat asiat kuin alussa, että hei, miten sä nyt voit? Että mikä sun kokemus tällä hetkellä on esimerkiksi sun stressistä ja hyvinvoinnista, työkyvystä ynnä muusta. Koska tietenkin tämmöisessä palvelussa on tosi tärkeää, että me itse ymmärretään ja meidän asiakasorganisaatiot saavat sitä samaa ymmärrystä siitä, että miten tämä vaikuttaa. No miten se sitten auttaa? Auntio on apu niin kuin yksilölle, ja tämä on yksilöiden kokemuksia, mitä me tässä kysytään ja esitetään. Eli se kokemus oma stressistä Auntio-palvelun jälkeen on laskenut huomattavasti keskimääräisesti. Se kokemus omasta hyvinvoinnista, aika iso heilahdus ylöspäin. Ja sitten toisaalta työtehokin on niin kuin noussut tosi paljon. Nämä ei ole ainoat kysymykset, mitä me kysytään meidän niin kuin loppukäyttäjiltä, mutta kuvaa aika paljon sitä, että mikä se vaikutus voi olla. Ja mä uskon, että nämä vaikutukset näkyy jo tosi hyvin sinne niin kuin ympäristöön. Me heijastetaan meidän niin kuin hyvinvointia tai pahoinvointia myös siihen työyhteisöön. Yksi luku, mitä minulla tässä ei näy, niin on se, että kun me kysytään meidän käyttäjiltä Auntien palvelun käytön jälkeen, kun on mennyt 3 kuukautta, me kysytään, että kokeeko edelleen niin kuin hyödyn tästä palvelusta, niin 98% sanoo, että kokee. Ja kun kysytään sama kysymys 9 kuukauden jälkeen, niin vieläkin yli 8% kokee. Eli jotenkin tämmöinen niin kuin, että se muutos olisi niin kuin pysyvää. Mä sanon, työkaluja, jotka auttaa mua niin kuin pysyvällä tavalla, niin tuntuu aika huikealta ja tärkeältä. Organisaatiolle. Me puhutaan niistä rakenteista ja niistä niin kuin johtamisesta, jolla näitä työhyvinvoinnin asioita voidaan niin kuin edistää, niin Auntiahan ei tietenkään ratkaise kaikkea. Me tarvitaan tosi paljon erilaisia toimenpiteitä, rakenteita, johtamista, kulttuuria, työkaluja, tietoa, ymmärrystä. Mutta Auntia voi olla osa sitä työkalupakkia. Ja muutamia niin kuin keinoja tai asioita, joilla voi niin kuin kytkeä tätä tämän tyyppistä ennaltaehkäisevyyttä, yksilötasoa, keskusteluapua, niin on se varhainen tuki, jota tässä on puhuttu. Eli ne pienet ongelmat, jotka alkaa nousta sieltä, niin puututaan ajoissa. Sitten se voi olla tiimin kehittämisen tukena tai tämmöisessä muutostilanteissa huomataan, että hei, että tämän tyyppisestä palvelusta voisi olla apua, kun viedään jotain kehitystä eteenpäin siellä tiimitasolla. Esihenkilöiden paketit toimii tämmöisiin niin kuin oman johtamisen ikään kuin sparrailuun ja työkaluihin siihen vaikeissa tilanteissa johtamiseen, tai jos on uusi esihenkilö, niin saa ikään kuin semmoista niin kuin apua siihen. Ja sitten on ihan puhtaasti coachingia, joka sitten taas vie meitä niin kuin tämmöiseen yksilölliseen kasvuun ja muutosten aikaansaamiseen. Ihan vain muutamina esimerkkeinä, miten tämä voisi sijoittua sinne työkalupakkiin, jossa on tosi paljon kaikkea muutakin. Ja kuten mä sanoin tuossa aikaisemmin, me ollaan hirveän kiinnostuneita datasta ja me halutaan sitä myöskin tarjota eteenpäin, niin ihan vaan sen johtamisen tueksi, että se johtaminenkin olisi parempaa ja perustuisi dataan, niin meidän asiakasorganisaatiot saa myös tietoa siitä, että mihin heidän organisaatiossa haetaan apua, millä tavalla ihmiset kokee tämän palvelun käytön ja mitkä ne on ne vaikutukset, joita tässä saadaan aikaa. Näin. Mä pidin mun esityksen tarkoituksella aika napakkana ja menin ehkä aika nopeasti tämän läpi, mutta saatte vähän käsityksen, että mitä me Auntiessa tehdään ja
millä tavalla me sijoitetaan tähän aamun teemaan. Ja nyt mä oikeastaan niin kuin tässä kiitän tässä vaiheessa ja tietenkin olen tässä edelleen linjalla, mutta mä annan nyt puheenvuoro enemmän Mikaelille ja hän lähtee moderoimaan keskustelua siitä, että mitä kokemuksia käytännössä meidän vierailla on työkykyjohtamisesta ja palveluiden käytöstä eri organisaatioissa. Ja tässä erityisesti niin mä uskon, että myöskin teidän niin kuin antamat esimerkit ja keskustelu tuolla chatissa voisi olla tosi mielenkiintoista. Kiitos Siina. Elikkä tervetuloa sitten tähän paneelikeskusteluosuuteen. Pidetään keskustelu hyvin tämmöisenä vapaana ja voidaan pitää kaikki ihan vaikka mikrofonit auki. Täällä on meillä mukana nytten Topi Valtakoski Prevenia Health Oy:ltä. Tervetuloa. Kiitoksia. Sitten meillä on Anna-Kaisa Ojala Turun kaupungilta. Ja sitten tietenkin Tuula Metsä Kevän puolelta vielä mukana tässä kohtaa. Hei taas. Jos ei aloitetaan silleen, että otetaan vaikka tästä vuorotellen, niin ihan semmoinen, saatte vähän kertoa, että kuka olette, mistä tuutte. Ja sitten jos teillä on jotakinnäköistä omaa kokemusta, näkemystä tähän, miten työkykyä johdetaan prosessien, mallien, käytäntöjen, yksilön vastuiden tasolla siellä teidän omassa ympäristössä, niin kertokaa ihmeessä näistä. Niin mennään sen jälkeen sitten näihin meidän varsinaisiin paneelikysymyksiin. Jos vaikka Tapio aloittaa. Joo. No niin, oikein hyvää huomenta tätä aamupäivää munkin puolesta. Valtakosken Topi ja Prevenia Health Oy:stä. Lyhyt esittelyhistoria. Koko työnuran oikeastaan tehnyt hyvinvoinnin johtamisen parissa yrityksissä ja myöskin julkisissa organisaatioissa. Ja 20 vuotta alkaa näkyä, että alkaa olemaan parta samanvärinen pikkuhiljaa kuin tämä paita. Ja pisin ura on tämmöinen kuin Exenta Oy, missä olin kipparina siellä. Ja silloin me aikoinaan tehtiin hyvin laajalti sitten hyvinvoinnin johtamisesta ihan sinne tänne henkilöstön tilanteen kartoitukseen ja ihan sitten aina sinne yksilön tapojen muuttamisen tukemiseen. Tehtiin hyvin laajalla skaalalla. Meitä oli silloin vajaa 40 Suomessa ja muun muassa silloin tämä hyvinvoinnin johtaminen Suomessa, tämä kartoitus, mitä Ossi Aura on jatkanut sitten sen jälkeen, niin aloitettiin siellä. Eli siinä on mun taustani nyt viimeiset 7 vuotta sitten Prevenia Health Oy:ssä ja mitä me taas tehdään Preveniassa, niin tehdään järjestelmällistä tapojen kehittämistä. Elikkä palvelu on tämmöinen yksilölle suunnattu terveysvalmennus, joka menee sinne aika lailla, kun henkilö alkaa olemaan jo punainen, eli ensimmäisiä merkkejä alkaa näkymään siitä, että se alkaa jo vähän heikentyä se terveys- ja työkyky, ja on useampia haasteita siinä, niin se on semmoinen ydinpalvelu, ja sitten muuten yrityksessä tehdään tämmöistä niin kuin kohdennettuja palveluita. Ja onko tämä lyhyesti tuohon aiheeseen liittyen tai kysymykseen liittyen, mitä kokemuksia, niin kautta linja, jos miettii sitä historiaa, niin kyllä se niin kuin johtaminen, sieltä se aina lähtee. Eli se johtamisen määrittely ja siellä nimenomaan se vastuu. Eli yhtä lailla, jos puhutaan siitä ennaltaehkäisevästä vastuusta, jos ei sitä määritetty kenellekään, että kuka se henkilö on, kenen vastuulla se on ja kuka niitä prosesseja vie eteenpäin ja kuka kontaktoi kaikki ne ja pitää ne langat yhdessä, niin ei se käytännössä silloin kovinkaan hyvin mene eteenpäin. Tai se vaatii silloin ainakin hyvin vahvan sen koko hyvinvointikulttuuri ihan sieltä yrityksen ylimmästä johdosta lähtien. Eli kyllä se aina sieltä lähtee. Ja jos vielä muutama tärppi sitten vielä, niin se kans mitä oppia on, niin se, että pitäisi päästä pois projekteista ja prosesseihin. Eli ihan niin kuin Tuula esitti tavallaan tämmöiseen kokonaiseen toimintamalliin ja jatkuviin toimintamalleihin. Eli valitettavasti liian usein niin kuin edelleenkin näkee sitä, että pilotoidaan, mutta se ei ikinä johda mihinkään. Eli me tehdään kerran joku juttu ja sen jälkeen taas lähdetään etsimään uutta juttua, vaikka loppujen lopuksi se olenne homma, että miten se palvelu tai se kokonaisuus saataisiin osaksi niitä olemassa olevia prosesseja tai jatkuvaksi prosessiksi. Ja tässä on niin kuin tämmöisiä esimerkkejä, mitä me ollaan asiakkaiden kanssa tehty. Esimerkiksi se, että tämmöinen tietyissä työssä, esimerkiksi vuorotyössä, missä on tiettyjä kuormitustekijöitä, niin tehdään sinne tämmöinen konkreettinen osaksi tätä niin kuin perehdytystä. Eli aina kun tulee uusi työntekijä, niin siinä perehdytysprosessiin kuuluu tietty aika, jolloin käydään sitten tähän esimerkiksi vuorotyön liittyviä haasteita, kuormitustekijöitä ja niihin liittyviä ratkaisuja läpi. Ja silloin se on koko ajan osana sitä prosessia ja kaikki uudet työntekijät, jotka tulee, niin heille ensimmäisenä annetaan tavallaan tämmöinen itsensä hyvinvoinnin johtaminen paketti just siihen työhön liittyen. Niin tässä ehkä yksi esimerkki. Mutta Anna-Kaisa, ole hyvä. Kiitoksia.
Ja mukava olla täällä tänään. Olen tosiaan Ojalan Anna-Kaisa ja tulen Turun kaupunkiorganisaatiosta. Meillä on tällä hetkellä vielä noin 12 000 henkilön organisaatio, 7 isoa palvelukokonaisuutta. Olen tehnyt ekan urani fysioterapian parissa, eli se ihmisen toimintakyky on aina ollut oman työn keskiössä. Sieltä sitten ajautunut lääkinnällisestä kuntoutuksesta ammatillisen kuntoutuksen pariin, kuntoutuksen kehittämisrooliin, lähijohtajarooliin ja viimeiset 5 vuotta saanut tehdä vahvasti nimenomaan työkykyjohtamisen parissa työtä. Eli oman työn ytimessä on meidän kaupunkiorganisaatiossani työkykyjohtamisen kaupunkitasoinen koordinointi ja sen rinnalla teen tosi paljon työtä meidän yhteisöjen hyvinvoinnin eteen myöskin. Mä oikeastaan haluaisin nostaa tämän päivän teemaan liittyen sen, että koen, että oman työn missio ja kaiken katto on se, että me pystytään viemään sitä työura- ja työkykyajattelua meidän toiminta- ja puhekulttuuriin. Tämä liittyy osin myös siihen, mistä Tuula äsken puhui. Ja itse koko ajan kuumeisesti kehittelen erilaisia tapoja, miten me saadaan sitä niin kuin myönteistä työkykypuhetta, myönteistä työurapuhetta pidettyä koko ajan yllä meidän omassa organisaatiossa. Meillä on nyt ollut 2 vuotta käytössä työkykyjohtamisen vuosikello, joka ihan kalenterinomaisesti nostattaa työkykyteemoja läpi vuoden. Ja sitten meillä on erilaisia ulostuloja, miten me sen vuosikellon kautta sitä ajattelua ja ymmärrystä koitetaan vie eteenpäin. Tuossa Topi sanoi hyvin, että pelkät pilotit ei vie mihinkään, pelkät projektit ei vie vielä itsessään mihinkään, mutta 2 vuotta meillä on ollut Auntien kanssa nyt pilotti varhaisen vaiheen tämmöisestä ennakoivasta hyvinvointia ja työuravalmennuksesta ja kokemukset erittäin hyviä, eli olemme parhaillaan kilpailuttamassa ihan pysyvään palveluvalikoimaan tämmöisen ennakoivan valmennuksen. Meillä on vielä tekemistä sen kanssa, kun on 12 000 ihmistä kyseessä semmoisen jämäkän palveluun ohjautumisen kanssa on vielä tekemistä, mutta mun mielestä me ollaan hyvillä jäljillä, eli me tehdään sitä tiiviissä yhteistyössä oman työterveyshuollon kanssa ja sitten tiiviisti meidän oman työkykyverkoston kautta. Eli mä ylläpidän meidän työkykyverkostoa, johon kuuluu 10 henkilöä ja me ollaan hyvin jalkautuvia ihmisiä, eli kierretään koko ajan siellä työkentällä, käydään keskustelu lähijohtajien kanssa. Mä haluan toisena asiana nostaa esille ton yhteisöllisen puolen vielä, mistä Tuula puhui, nimenomaan sen yhteisöohjautuvuuden ja yhteisön hyvinvoinnin johtamisen. Ja siellä meillä on Turussa missiona edistää dialogista ja tarvelähtöistä kommunikoinnin tapaa. Se, miten me tätä tehdään, niin me sisältäpäin jalkautetaan sovittelevaa työotetta. Eli paitsi, että meillä on ihan sisäinen sovittelu, työyhteisösovittelu käytössä, niin me viedään ideologiana eteenpäin sovittelevaa työotetta. Ja toinen konkreettinen ennaltaehkäisevä tapa on sit erilaiset dialogiset sessiot. Tällä hetkellä me käytetään topaasia, pelillistä työkalua helpottamaan dialogisten tiimisessioiden ja keskustelujen käymistä. Eli me ollaan sinne luotu strategiapakkaa ja työkykypakkaa ja arvostava työyhteisöpakkaa, minkä kautta voi itse käydä niitä kaikkia osallistavia keskusteluita. Mutta tämmöiset lyhyesti nostot alkuun. Kiitos Anna-Kaisa. Haluatko Tuula vielä käyttää puheenvuoron tässä? No, ehkä voisin ihan lyhyesti käyttää, nämä olivat minusta tosi loistavia puheenvuoroja molemmat tässä 2 alta, tosi ilolla kuuntelin niitä. Ehkä semmoinen niin kuin kasvutarinan niin kuin näkökulma tässä, että lääkärithän on perinteisesti ehkä jotenkin tässä yhteiskunnassa niin kuin ollut sellaisia tietyllä lailla jo arvostettuja ja heiltä on kysytty paljon usein niin kuin mielipidettä ja
ja meidän niin kuin palvelujärjestelmät on niin kuin pohjautunut jotenkin, varsinkin siellä niin kuin hoidon puolella, niin vahvasti jotenkin semmoiseen medisiinaan ja tässä niin kuin oma kasvutarina jotenkin siitä niin kuin lääkäriydestä niin kuin jotenkin irrottautuminen, en tarkoita, että se on hyvä pohjakoulutus, mutta jotenkin niin kuin tämän aihepiirin niin kuin osalta niin on musta niin kuin hirmuisen tärkeää jotenkin nähdä, että me puhutaan ihan muista asioista kuin niin kuin sairauksista ja jotenkin niiden hoidosta, että on tosi tärkeää jotenkin ymmärtää, että tämä niin kuin kääntö jotenkin sinne ennaltaehkäisevään näkökulmaan niin laajentaa tätä sektoria niin kuin hirveän paljon enemmän niin kuin monennäköisiin asioihin. Sitten ne terveysasiat on jotenkin siellä sitten niin kuin tietyllä lailla, no ei nyt voi sanoa, että kun epäonnistutaan näissä muissa, niin sitten joudutaan niihin terveyskysymyksiin. Toki meillä on ihan sairauksiakin olemassa, enkä yhtään halua niin kuin vähätellä niiden hoidon merkitystä, mutta musta on niin kuin tosi tärkeää jotenkin tämä, että me voidaan niin kuin tätä katsantokantaa laajentaa. Ja siinä on ollut itsellä semmoinen oppimisen paikka tästä näiden vuosikymmenten myötä, kun on itse tehnyt työtä, on ollut iso ilo ja niin kuin, että on niin kuin päässyt jotenkin kasvamaan tässä tämän prosessin myötä. Niin kuin ja näkemään asioita laajemmin. Ehkä semmoinen näkökulma tästä. Kiitos. Kiitos esittelyistä kaikille. Ja itse asiassa tulitte jo osittain vastanneeksi tuohon mun ensimmäiseen kysymykseen, mutta on semmoinen pieni alleviivaus vielä siihen, että kun puhutaan työkykyjohtamisesta, niin miten näkisitte niin kuin se tärkein pointti oikeastaan siihen, että miten sitä painopistettä saataisiin siirrettyä sinne ennakoiviin ja ennaltaehkäisiin palveluihin ja miksi näin? Minulla on sellainen ajatus siihen, että onko se tärkeä, mutta ainakin tärkeä. On, niin kun mietitään isoa organisaatiota, niin yrityksen tai organisaation johto voi johtaa vain numeroilla. Eli tavallaan kun he eivät näe sitä käytännön arkea. Ja sitten varmaan tämä terveyspainotteisuuskin on ollut siinä, että me ei ole oikein saatu mitään muuta numeroa kuin se sairauspoissaololuku, jos sitäkään ollaan seurattu. Niin se on ollut ainoa luku tavallaan, mitä on seurattu sitten niin kuin esimerkiksi johdossa organisaatiossa ja jollakin tasolla säännöllisesti. Niin se on niin kuin aito haaste, että miten me saadaan johtamistietoa tai tietoa erilaisista kohderyhmistä heidän haasteista, miten se voidaan lukea numeroiksi, mitä se tarkoittaa euroina ja kuinka usein tavallaan sitä tietoa käydään läpi, jotta sitten tulisi johtamistietoa, eikä vaan semmoista, että katsotaan henkilöstötutkimus kerran 2 vuoteen ja sitten pistetään suuntaviivat ja mennään jonnekin tonne suuntaan. Niin tämmöisen ehkä nostaisin esille nyt tässä. Tämä on ihan hirmu keskeinen asia jotenkin ja se on ollut niin kuin haaste. Meillä on sitten myös näitä kaikenlaisia niin kuin lakisääteisiäkin niin kuin ongelmia, jotka estää sitä tiedon saantia, mutta että nyt pikkuhiljaahan niin kuin ollaan kuitenkin niin kuin menossa jotenkin siihen, että ymmärretään, että meidän täytyy saada niin kuin ajantasaista tietoa ja meidän täytyy saada sitä semmoista vähän niin kuin pulssitietoa ikään kuin sieltä, että mitä siellä työyhteisössä tapahtuu, minkälaisia asioita siellä on niin kuin käynnissä ja että miten me saataisiin niistä sitä semmoista ihan todella niin kuin numeerista niin kuin, tietoa tai ainakin laadullista tietoa jotenkin niin, että se olisi semmoisessa muodossa, että esihenkilön on mahdollisuus reagoida siihen. Ja sitten tietenkin niitä välineitä reagoida. Kyllä. Olisiko Anna-Kaisella? Joo, tuossa heti tuntuu pieni pistos just, mitä Topi toit esille, ja meillä on ainakin paljon tekemistä tuolla saralla. Itse oikeastaan pohdin sitä, että miten mitataan ja tuodaan esille niitä positiivisia panoksia, mitä me on laitettu työkykyjohtamiseen, ja miten tuodaan esille niitä onnistumisia, mitä on tullut positiivisen panostuksen kautta. Tämä on oikeastaan se, mitä me Turussa on paljon pohdittu. Ja mun on pakko tuoda tässä oikeastaan esille se, että miten ymmärryksen tasolla viedään sitä painopistettä ennaltaehkäisevään suuntaan, niin monesti käytän itse niin kuin entisen uran kautta tullutta esimerkkiä myös johdolle tässä, että ihminenhän tarvitsee niin kuin jotta pärjää ja jotta voi jopa nauttia elämästä, niin tarvii sitä niin kuin voimareserviä enemmän kuin se vain se pärjäämisen taso. Niin mä oon itse usein käyttänyt sen ymmärryksen saamiseksi vertauskuvaa, että me tarvitaan vähän niin kuin voimavara ylijäämää, jotta me tässä nykymaailmassa selvitään, kun tulee tosi paljon odottamattomia tilanteita ja muutoksia, joiden keskellä me sitä työtä tehdään ja toivottavasti voitaisiin niin kuin nautiskellenkin tehdä sitä työtä.
työtä, niin tavallaan sen positiivisen ylijäämä voimavaran tuottaminen on parhaimmillaan kanssa sitä hyvää työkykyjohtamista. Kyllä, kyllä. Ja toi, itse asiassa toi fyysinen puoli on äärettömän hyvä esimerkki siihen, että myöskin niin siltä kautta, kun on ajateltu, että mitä paremmassa kunnossa me ollaan, niin sitä paremmin me se myöskin siedetään sitä sitten vaihtuvaa ympäristöä. Sen verran, jos Mikael tuohon edelliseen vielä, se, että jos siinä niin kuin varsinaisesti dataa saatavilla, mikä on haaste, koska semmoista just pulssitietoa ei välttämättä ole, niin yksi semmoinen keino tavallaan havainnollistaa sitä johdolle on tehdä tämmöinen, niin kuin luoda ikään kuin kohderyhmiä, eli näkemä siitä, että minkälaisia erilaisia kohderyhmiä meillä täällä yrityksessä ja minkälaiset heidän haasteet on, ja suurin piirtein arvioida vähän sitä, että okei, että minkä kokoinen porukka tämä on, ja totta kai siitä vetää suoraan, että okei, miten tämä vaikuttaa siihen työn tekemiseen. Niin sitten tavallaan siitä jo tulee vähän yrityksen johdolle sitä johdettavaa, kun se näkee, että okei, mitä kohderyhmiä meillä on, ja sitten totta kai, että mikä kohderyhmä ehkä tällä hetkellä olisi se panostuksen aihe, tai mihin nyt ensisijaisesti meidän pitäisi panostaa, mihin kohtaan tässä. Plus silloin me saadaan myös ehkä niistä palveluistakin johdettavaa ja selkeäkin kohdennettuja, kun meillä on jo tavallaan ne kohderyhmät tietyllä tapaa mallinnettu, ja me katsotaan, mitkä nämä haasteet, ja pystytään katsoa, että tämä palvelu tähän haasteeseen, jolloin pystytään myös alkaa johtamaan niitä palveluitakin ehkä sen avulla. Että jos ei dataa saatavilla, niin tuommoinen voi myöskin tavallaan havainnollistaa sitä yrityksen johdolle. Kiitos tästä. Tämä oli mainio syöttö Lapaan Topi sulta. Eli aihe nimenomaan eli se, että miten me pystyttäisiin parhaimmalla tavalla nimenomaan mitata sitä vaikuttavuutta. Ja olit juuri aiheen äärellä siinä. Mitäs Anna-Kaisa ja Tuula, herättikö ajatuksia? Ehdottomasti se, että miten sitä pystyttäisiin parhaiten mittaamaan. Milloin mä tuossa mainitsinkin tämän tämmöisen kestävää työelämää -hankkeen, joka meillä on niin kuin tuolla Kevassa tällä hetkellä meneillään, tämmöinen reilun 2 vuoden hanke nyt vielä eteenpäin valtiovarainministeriön niin kuin rahoittamana ja sitten Kevan omana rahoittamana. Ja siellä yksi niin kuin ihan keskeinen asia on nimenomaan tämän niin kuin datan niin kuin löytäminen, että mitä se on se data oikeasti, mitä meidän pitäisi niin kuin seurata, mistä me saataisiin sitä semmoista niin kuin nopeaa tietoa jotenkin, eikä vaan sitä 2 vuoden takaista jotenkin, vaan että se olisi oikeasti tätä olemassa olevaa. Ja mä luulen, että mä osaan tuohon kysymykseen vastata niin kuin kun hiukan aikaa kuluu ja me päästään pikkasen eteenpäin tästä. Meillä on nyt siellä niin kuin parhaat aivot työskentelemässä tämän niin kuin asian tiimoilta ja tehdään yhteistyötä niin kuin monen organisaation kanssa siinä, että löydettäisiin jotenkin sellaisia asioita ja asiakkaiden kanssa, että sieltä nousisi jotenkin niitä ilmiöitä. Yksi semmoinen ilmiö, mikä minua hirveästi itseä kiinnostaa, niin on tämä vaihtuvuus niin kuin ilmiö, että kuinka me saataisiin niin kuin organisaatioista jo niin kuin varhaisessa vaiheessa, että jos jossakin niin kuin meidän organisaatioiden niin kuin yksikössä alkaa vaihtuvuus, työntekijöiden vaihtuvuus jostain syystä niin kuin lisääntyä, että se olisi semmoinen ilmiö, joka me saataisiin nopeasti kiinni. Sehän ei välttämättä ole negatiivinen asia aina, mutta aika usein kuitenkin se jotakin niin kuin kertoo, että jossakin yksikössä alkaa niin kuin ovi käydä kovasti. Että esimerkiksi semmoinen asia on niin kuin semmoinen, mikä olisi ehkä saatavissa jo nytkin niin kuin nopeastikin, joka voisi olla tämmöinen yksi ennakoiva asia niin kuin ennen kuin saadaan tätä kaikkea isoa dataa muuta. Kyllä. Mä voin tähän Tuulan perään todeta, että ollaan lähdössä siis Kevan hankkeeseen mukaan. Eli mä oon hirveän mukavassa asemassa, kun mä saan seuraavat 2 vuotta hyödyntää näitä parhaita aivoja asian työstämiseen. Kyllä. Tämähän on nimenomaan se datan haaste, eli se, että jos se sairauspoissaolo on se ainoa mittari, niin siinä kohtaa me ollaan jo siellä syvässä päässä. Meidän pitäisi saada sitä dataa, että me pystytään ennaltaehkäisevästi sitä asiaa tehdä. Tuo ehkä voisi tuohon mittaamiseen vielä sitä, niin sitten totta kai on kyse sitten vielä on niin kuin yritystason johtamisdata ja sitten on niin kuin interventio- vaikuttavuusdata, mitä niin kannattaisi molempia. Ja totta kai parhaassa tapauksessa nehän toimisi käsi kädessä. Että me mitataan tavallaan organisaatiotasolla ja pystytään sen avulla kohdentamaan palveluita ja sitten mitataan sillä samalla mittarilla sitä vaikuttavuutta. Mutta harvoin näin on. Mutta se totta kai mitä kannattaa, niin sitten jos toteuttaa jotain interventioita, niin miettiä, että okei, mitkä tämmöiset mittarit olisi todiste siitä,
että me mennään tähän oikeaan suuntaan. Ja ihan niin kuin Auntiella, niin tehdään vaikka joku yksinkertainen kysely tietyistä asioista alussa ja lopussa, jotta saisi jonkunnäköistä dataa siitä, että mikä se vaikuttavuus on. Ja totta kai sitten seuraava steppi, että okei, miten tämä data ja onko se niin kuin yrityksen johdolle tai organisaation johdolle relevanttia ja pystytäänkö sitä kääntämään euromääräisesti, mitkä on taas sitten vielä astetta haastavampia, mutta se, että aina kannattaisi aina mikä tahansa interventio on, niin joku data pitäisi saada, koska me perustellaan sitä organisaation johdolle, ja jos emme saada mitään dataa, saadaan ehkä yksilökommentti vaan sieltä, että joku piti, että oli ihan hyvä palvelu, niin se ei varsinaisesti johdon näkökulmasta, niin se ei ole oikein dataa ollenkaan tai tämmöistä niin kuin raporttia. Joo. Mitäs Anna-Kaisa, niin Topin kommenttiin liittyen, herättääkö ajatuksia? Herättää paljon ajatuksia, osaksi vetää niin kuin hiljaiseksi, että rupeaa heti pyörittämään omassa päässään. Ehkä tuohon viimeisimpään liittyen, niin mä koitan itse vähän haastaa toisaalta sitä, että toivoisin, että se niin kuin laadullinen työntekijäkokemus olisi myös niin kuin hyvin vakavasti otettava data, niin kuin se subjektiivinen vaikuttavuuskokemus. Että sitä mä haluan niin kuin itse haastaa, että sitten kun meillä on myös sitä riittävästi, niin me mentäisiin tavallaan sinne kohti sitä hyvää laadullista ajattelua myös näissä niin kuin työkykyasioissa. Kyllä. Tuula, tähän vielä. Joo. Joo, ehkä tuosta tuli mieleen se, että sehän on ehdottoman tärkeää, kun tämä on niin hankala kokonaisuus, että on tärkeää, että meillä on niin kuin erilaista dataa, jota me sitten pystyttäisiin yhdistämään ja tavallaan sieltä löytämään ehkä niitä uusia ilmiöitä myös, että et sekä laadullista että sitten tätä numeerista. Juuri näin. Mä luulen, että ajallisesti niin ollaan huomioidaan kalentereita, niin mennään tässä kohtaa tuonne meidän chatin puolelle, ja Sari on sitä meillä siellä seurannut, niin osaatko Sari sieltä poimia meille yleisön joukosta niin panelisteille kysymyksiä? No niin, täällä on erittäin hyviä kysymyksiä tullut, ja mä ajattelin, että mä copy-pastaan nämä, ja jos ei kaikkiin saada vastauksia, niin pyritään sitten jälkikäteen lähettelemään tallenteen mukana vastauksia, mutta täällä on paljon keskusteltu juuri siitä, että mitä johtamistietoa sitten pitää johdolle antaa ja minkälaisia tietoja pitää kerätä, ja se on varmasti semmoinen tulevaisuuden asia, mitä joudutaan paljonkin käsittelemään, mutta sitten täällä on ihan tällaisia niin kuin käytännönkin kysymyksiä, esimerkiksi tämä, mitä on esitetty Anna-Kaisalle, että keitä toimijoita kuuluu omaan työkykyverkostoonne, jotka jalkautuvat organisaatiossanne? Meillä kuuluu verkostoon meidän työterveyshuollon vastuulääkäri. Minä toimin sit puheenjohtajana ja ylläpitäjänä, ja sitten meillä on 9 asiantuntijatehtävissä toimivaa henkilöä, joilla se suurella osalla on vain osana heidän toimenkuvaa, eli siellä on henkilöstöpäällikköä, henkilöstöasiantuntijaa, työkykykoordinaattoria, että tämmöinen kokoonpano. Kiitoksia, ja mä luulen, että koska tässä on parisen minuuttia enää aikaa, niin mä ehkä kopioin näitä ja kyselen sitten jälkikäteen näitä vastauksia vielä. Kiitoksia. Kiitoksia panelisteille teidän ajastanne ja näkemyksistänne aiheeseen liittyen. Tässä kohtaa oikeastaan me kiitämme kaikkia paikallaolijoita, linjoilla olleita tämän aiheen mukana olemisesta, hyvistä kysymyksistä. Kiitos Tuula, kiitos Anna-Kaisa, kiitos Topi, kiitos Siina. Ja pahoittelut tosiaan, että alussa meillä oli vähän teknisiä haasteita, mutta päästiin kuitenkin linjoille. Niin. Tässä kohtaa oikeastaan esitämme kiitoksen myöskin täältä Auntien puolelta, ja tosiaan tallenne lähetetään tästä teille jokaiselle sitten, ketkä olette olleet linjoilla mukana tai ilmoittautuneet muuten tämän osallistujiksi. Ja kysymyksiin vastataan sitten varmasti myöskin vielä jälkikäteen. Haluaako Sari ja Siina vielä sanoa loppuun kiitoksia? Siis ehdottomasti ihanaa päivää kaikille, ja kiitoksia mukanaolosta, ja ollaan kuulolla.
Kiitos myös mun omasta puolestani ja ehkä semmoinen yhteenveto tähän loppuun, että kyllähän me puhutaan tässäkin koko ajan johtamisesta, siitä mitä me tarvitaan hyvän johtamisen tueksi. Data nousi nyt aika paljon esille. Siinä on meillä aika kiva haaste tulevaisuudessa, että miten me löydetään sitä hyvää dataa, joka meitä auttaa johtaa paremmin. Ja sitten toinen on tämä kulttuuri. Mä tykkäsin Anna-Kaisa ihan hirveästi tästä sun lähestymisestä siinä, että tämmöinen positiivisuuden voima, myönteinen dialogi ja onnistumiset esiin. Niin eikö tässä ole kaksi aika voimatekijää tähän? Johtaminen ja kulttuuri. Ihanaa päivää kaikille munkin puolesta. Hei, kivaa päivää. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Moikka. Moikka. Kiitos. Kiitos, hei.